Kiitos hei, että saatiin tulla tutustua teihin. Voisitteko ihan ekaksi kertoa, että ketä ootte ja mitä te teette? No joo, mä oon Ville Viinikka ja teen itse asiassa aika moniakin asioita, mutta työkseni voisi sanoa, että teen tätä shamaanista astrologiaa ja sitten lisäksi mä olen psykoterapeutti. Et siinä on ne kaksi keskeisintä tällä hetkellä. Kiitos. Ja mä oon Karjusen Junna. Mä teen kanssa monia asioita, joista tällä hetkellä päällimmäisenä on siis tämä astrologia-juttu. Sitten mä teen tukkaa. Se on toinen asia, mitä mä tykkään tehdä taiteella hiusten kanssa. Ja sitten teen tämmöisiä shamanisia breathwork-seremonioita myös. Okei. Hengitykseen liittyvää. Joo, breathwork. Hengitys, tämmöisiä työpajoja. Joo. Sellaista kaikkea. Mutta tämmöistä. Eli monenmoista. Monenmoista. No kertokaa hei vähän lisää nyt tästä samaanisesta astrologiasta. Et samaanisana ja astrologia on varmaan tuttuja monelle, mutta sitten yhdistettynä, niin mitä se tarkoittaa? Joo, oikein tärkeä kysymys, koska monella ehkä tulee helposti myös väärä mielikuva. Eli ihan ensimmäisenä voisi sanoa, että tämä on astrologiaa, jossa on ikään kuin semmoinen shamaaninen näkökulma. Tässä tehdään astrologisia tulkintoja ihan niin kuin astrologiassa ylipäätäänkin, mutta sit se ikään kuin sihti, jonka kautta me yritetään sihdata sitä astrologista tietoa, niin siinä on semmoinen shamaaninen näkökulma, joka ehkä selkeimmin näkyy siinä, että me tarkastellaan asioita tämmöisen shamaanisen maailmankuvan kautta, jossa on tämmöinen 3 maailman malli. Meillä on ylinen ja alinen ja keskinen maailma, joka on osa tätä tulkintaa. Ja sitten myös tämmöinen, niin kuin, voisiko sanoa, henkisyys ja kokemuksellisuus on tämän tulkinnan niin kuin, näkökulmasta hyvin keskeisiä. Eli tässä viitekehyksessä pyritään nimenomaan löytämään siitä astrologiasta vastauksia tämmöisiin niin kuin henkisen kasvun ja kehittymisen kysymyksiin ennen kaikkea. Kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Joo. Haluatko lisätä vielä jotain vai tuliko? Siis tuosta kokemuksellisuudesta siis se, että kyllä käytän itse appeja myöskin ja tuijottelen, että miten asiat liikkuu, mutta tavallaan se semmoinen niin kuin elävä suhde siihen, että mitä tuolla tapahtuu ja mitä täällä tapahtuu niin se semmoinen, se on ehkä itselle yksi semmoinen tämän astrologiasuuntauksen niin kuin semmoinen iso juttu, että tavallaan ketä siellä nyt onkaan, jotka siellä liikkuu ja mitä he opettaa ja muuta, mutta että semmoinen, että se pyritään rakentamaan nimenomaan semmoinen elävä suhde siihen kaikkeuteen sen lisäksi, että tuijotellaan jostain koneelta, että missä joku liikkuu, niin tavallaan semmoinen, niin kuin, että okei, mitä mä pystyn ihmisen aisteilla kokemaan ja näkemään silloin, kun teknologia otetaan pois siitä yhtälöstä. Niin se on mulle henkilökohtaisesti tosi mielenkiintoista. Joo, kyllä. Kyllä ja varmaan semmoinen, missä on kasvunvaraa aika monilla meistä. Joo. Kyllä. No mitkä jos ajateltaisiin 3 tärkeintä asiaa nyt sitten tässä samaanistisessa astrologiassa, että jos mä tuun tähän nyt ja te teette mulle sen, niin mitkä olisi niin kuin ne 3 juttua, tärkeintä teidän mielestä tärkeintä asiaa, mitä mä ehkä sitten mitä rikkaampana voisin lähteä tästä? No joo, se oli hauska, että sä kysyt 3 asiaa, koska tässä niin kuin perustulkintamallissa on ikään kuin 3 vaihetta. Eli me esitetään 3 kysymystä sille kartalle, joka on ensinnäkin se, että mistä mä olen tullut, eli minkälaisia viitteitä johonkin ikään kuin syntymää edeltäneeseen löytyy ja mitkä on siinä mielessä ne syntymässä valmiina olevat ominaisuudet, mitä niistä voi päätellä. Ja sitten toisena kysymyksenä se, että keneksi mun on tarkoitus tässä elämässä kasvaa, eli minkälaista persoonallisuutta kehittää ja minkälaisia ominaisuuksia, ikään kuin minkälaisten arkkityyppien kautta elää.
Ja sitten kolmantena kysymyksenä on sitten se, että mikä on mun, juhlallisesti voisi sanoa elämän päämäärä tai sielun päämäärä, eli se suunta, jota kohti ollaan kasvamassa koko ajan. Joo. Eli näihin 3 kysymykseen se perustulkintamalli hakee vastausta. Melko isoja kysymyksiä. On, ja sitten semmoisia just, minkä edessä jokainen on useampaan kertaan elämänsä aikana eri elämäntilanteissa. Niin, Kyllä. joo, aika huikea, että tämän kautta saa sit tukea siihen. Joo, se on huikeeta. Onko teillä kertoa jotain esimerkkejä sitten näistä tämmöisistä asiakastilanteista, että miten sitten asiakas on saanut apua tämän, tai te ehkä henkilökohtaisesti olette saaneet apua niin tämän shamaanisen astrologian kautta? Siis joo. Itse ensinnäkin henkilökohtaisesti ihan fantastisen paljon. Siis mä muistan ensimmäisen kerran, kun mulle tehtiin siis tämän tyyppinen tulkinta, niin siis se tuntui siltä, että palikat loksahtelee kohdilleen. Tai vähän niin kuin, että mulla on se laatikko ollut siellä täynnä kaiken näköisiä asioita, mä tunnistan ne, että ne ei ole tavallaan uusia, mutta mä sain niihin semmoiset selkeämmät leibelit. Tiedätkö, että tässä laatikossa on haarukoita, täällä on veitsiä. Niin kuin tavallaan ne oman minuuden niin kuin palapelin palikat, niin ne sai semmosia selkeämpiä arkkityyppisiä niin kuin nimiä, että okei, kuka puhuu, kuka tää on, mistä perspektiivistä tämä minun ääni tai tämä joku, kun mulle juttelee. Se on ollut itselle ihan super, siis, ja voimaannuttava, tosi niin kuin voimaannuttava. Että se on yksi asia, mistä mä pidän tässä viitekehyksessä on se, että pakko sanoa, mä oon sukeltanut astrologian syvyyksiin tämän viitekehyksen kautta pääsääntöisesti. Että mä oon aikaisemmin tutustunut monenlaisiin, mutta että tämä on ehdottomasti se, mikä on itselle kaikkein tutuin. Mutta se, että niin kuin, se semmoinen astrologiassa joskus näkyvä semmoinen arvottaminen, että joku tietty asia on hyvä, joku tietty asia on huono, joku tietty merkki on niin kuin trendikäs ja cool ja joku on vähän silleen, että no, too bad. Niin tavallaan semmoinen puuttuu tästä täysin. Kaiken tehtävä on voimaannuttaa sua löytämään se sun oma sinä, mitä sä oot tänne tullut tekemään. Niin se on ollut itselle tosi henkilökohtaisesti tärkeä ja varsinkin tämmöiset kaikki syklit. Tommoset, mitä me kutsutaan vihkimyksiksi, erilaisia vihkimysjaksoja, mitä me käydään läpi elämässä, että minkälaista on ajanlaatu juuri nyt, mitä mulle tarjoillaan, että mikä on niin kuin otsikoissa tällä hetkellä, niin niiden ymmärtäminen, niin kuin, että okei, vähän missä maailmassa liikutaan. Liikutaanko alisen maailman vihkimyksen sykleissä vai ylisen maailman vai ollaanko tässä keskimaailman teemoissa mukana. Niin tavallaan se, että mä osaan suhtautua siihen henkilökohtaisesti paremmin. Että kun mä ymmärrän, että mikä se sykli on ja mikä sen intentio on, mitä mulle yritetään nyt tässä niin kuin kirkastaa ja alleviivata jotenkin ja avata. Ja ihan samanlaisia asioita kuulee siis muilta ihmisiltä, kenen kanssa on päässyt jakamaan astrologiaa, että semmoinen vahva oman itsen ymmärtämisen työkalu ja muiden ihmisten ymmärtämisen työkalu ja semmoinen tietyllä tavalla luvansa, ei sillä, että me tarvitaan lupaa keneltäkään, mutta itselle se tuntuu ja mä oon paljon kuullut sitä muiltakin, että semmoinen, että mä saan luvan kaikelle sille, mikä mä olen. Niin vaikkei sitä tarvii, niin se tuntuu tosi hyvältä. Niin, joo, eikä tarvii pienentää mitään juttua. Kyllä. Ja ehkä sitten peilaten vielä sitten ylikorostaa ehkä jotain toista, joka ei sekään välttämättä palvele ketään sitten. Joo, mä voisin tuohon lisätä kanssa, että mun henkilökohtainen kokemus ja asiakkaiden hyvin vahvasti esiin tuoma kokemus on just se, että parhaimmillaan astrologia ikään kuin validoi sitä, kuka sä tiedät olevas. Ja voi toki antaa myös uusia näkökulmia siihen, että mitä vielä voisi olla lisää tai rohkaista siihen suuntaan, mitä sä et ole vielä uskaltanut ehkä niin lähteä tarkastelemaan. Mutta se kaikista keskeisin pointti on se, että me kaikki ollaan erilaisia aidosti. Ja meidän kuuluu elää elämäämme eri tavoin. Ja jos pystytään
vahvistamaan ihmistä siihen, että hän uskaltaa elää autenttisena itsenään, niin silloin astrologia on tehnyt tehtävänsä ja mä ajattelen, että mä itse olen opiskellut ennen tätä shamaanista astrologiaa monia muitakin astrologian viitekehyksiä, niin mä olen henkilökohtaisesti kokenut, että tämä ikään kuin tukee kaikista parhaiten juuri tätä voimaantumista olemaan autenttinen oma itsensä. Joo, ja ikään kuin kuulostaa nyt, kun puhut noin, niin että se syntyy sisältäpäin ja tulee se ymmärrys omaan itseen, eikä välttämättä niinkään tietona ulkoapäin. Jokainen, niin, aivan. Jos se ihmisen kokemus tulkinnasta olisi se, että no ei toi nyt ollenkaan vastaa sitä, mitä mä koen olevan, niin etenkin jos kyseessä on vähänkin jotenkin henkisesti herännyt ihminen, niin silloinhan me voitaisiin niin kuin ajatella, että no ehkä tämä ei nyt sitten kerro mitään todellista, mutta se mikä on mielenkiintoista on just se, että täysin tuntematta ihmistä ennalta, niin sä voit kartasta nähdä asioita, jotka ihmiset tunnistaa tosi syvällisesti omikseen, vaikka he ei välttämättä ole koskaan näyttänyt niitä ulospäin. Joo. Ja tämä antaa tavallaan välineen ja rohkaisun siihen, että hei, tämä on muuten ihan aitoa sua. Kyllä, aivan. Että lähde vaan ilmaisemaan tätä ja käyttämään näitä ominaisuuksia. Rohkeasti. Ja sitten se on mun mielestä, mun tuli mieleen siis, mä tein tuossa muutama päivä sitten yhdelle rakkaalle läheiselle tulkinnan hänen kummipojastaan, joka on saapunut pari kuukautta sitten mestoille. niin kuin tavallaan se, että siellä oli vanhemmilla semmoinen muutaman kuukauden ajalta semmoinen kokemus, että okei, no minkälainen tyyppi hän on. Ja sitten tässä saapujaisjuhlia varten niin pidettiin tämmöinen tulkinta, että katsottiin hänen karttaa ja vähän niin kuin sitä, että mistä hän on tullut ja mitä hän on tullut tänne tekemään. Se oli tosi mielenkiintoista, että ihan semmoisesta niin kuin pienestä tyypistä, joka ei välttämättä ehkä fantastisen hienosti vielä tämän maailman niin kuin tavoin pysty kommunikoimaan, niin ne asiat, mitä ne vanhemmat kertoi siitä pienestä tyypistä ja sitten ne asiat, mitä kartalta näkyy, niin se oli jotenkin ihan mahtavaa niin kuin päästä kuulemaan sitä heidän kokemusversioa siitä, mitä sieltä näkyy tavallaan, koska mitä nuorempia me ollaan, niin kyllähän siellä se menneisyyden niin kuin, tavallaan se vaikutus on isompi, kunnes me sitten tässä aletaan niitä muita asioita ottaa haltuun sitten iän myötä, mutta se oli ihan supersiistiä, ihan super mielenkiintoista just tommonen niin kuin myöskin, että miten se sun oma kartta ja sitten, että miten esimerkiksi hänen kartta suhteessa äitinsä ja isänsä karttaan, niin kuin, että miltä ne näyttäytyy ja minkälaisia yhteyksiä sieltä löytyy, niin ne on ihan mielenkiintoisia. Huikea niin kuin tuoreille vanhemmille, huikea manuaali tavallaan yrittää ymmärtää sitä, nopeuttaa ehkä sitä lapseen tutustumista. Ai jaa, no nyt ymmärrän mitä mä sähän oot tämmöinen tyyli. Ja pystyy hyväksymään oman lapsensa piirteitä. Niin, kyllä. Nimimerkillä kokemusta on. Että kun kartta selittää tiettyjä piirteitä ja tapoja olla, niin on paljon helpompi suhtautua. Joo, aika ihana pointti. Tuohon en ole törmännyt koskaan aikaisemmin. Joo. Mielenkiintoista. No mitä jos ajatellaan nyt tästä hetkestä ja lähitulevaisuudesta, niin mitä te toivoisitte, niin kun, miten pystyisi tällä shamaanisella astrologialla nyt sitten auttamaan? Teillä on erilaisia, te teette tulkintoja, eikö niin? Ja kertokaa vähän lisää, että mitä kautta, jos minä haluaisin nyt tulla asiakkaaksi, niin mitä te tarjoaisitte mulle? Mitä vaihtoehtoja? No joo, eli yksi perusvaihtoehto on se, että varaa tulkinta-ajan. Joo. Jommalle kummalle meistä ja sit siinä käydään läpi tosiaan se perustulkinta, mistä aiemmin oli puhetta, eli ne 3 vaihetta ja ajankohtaiset, niin kuin, että mikä on ajanlaatu tällä hetkellä. Joo. Ja sitten jos vielä enemmän alkaa kiinnostamaan, niin sit me pidetään kursseja tästä shamanisesta astrologiasta. Meillä on ollut tämmöinen 3 viikonloppukurssin kokonaisuus, mitä ollaan nyt tehty. Ja nyt taas kesän ajan tauolla, mutta syksyllä sitten taas jatkuu. Eli
Joo, että ihmiset tulee sitten teille kurssille. Just. Lähikurssina. Koska me arvostetaan sitä live-kohtaamista kyllä. ja sitä, että siinä syntyy hyvin vahva ilmapiiri ja semmoinen jakaminen ja muu. Se on ihan mahtavaa. Eli nämä on nyt ne perusasiat, mitä tällä hetkellä, niin me ollaan tällä hetkellä panostettu. Ja sitten meillä on jotain materiaalia. Meillä on tämä viitekehys on tällaisen amerikkalaisen Daniel Giamarion kehittämä. Hän on 70-luvulta asti kehittänyt tätä viitekehystä ja hän on julkaissut 2 kirjaa, niin meidän kautta on mahdollisuus niitä kirjojakin saada. Ja noin, Mitä muita? Onko liittyykö siihen jotain muuta? Onko siinä jotain kortteja? Tietysti tehdään se kartta, mutta onko jotain muuta? No siis joo, itse asiassa kortit on jossain vaiheessa saapumassa. Okei. Mutta niitä on olemassa. On sellainen 64 kortin tämmöinen Shamanic Astrology Divination Deck. Mä veikkaan, että se tulee jäämään englanninkieliseksi, koska tietyt asiat kääntämällä suomeksi, niin se vähän menettää sitä niin kuin, potentiaa tavallaan tai sitä semmoista niin viestiä, niin ne tulee jäämään englanninkieliseksi alkuun. Joo. Mutta joo, siis noin ihan samalla tavalla siis, niin on meillä tietenkin YouTubessa sitten Shamaninen astrologia niin kuin kanavalla, siellä on pari videota toistaiseksi. Ja tarkoitus olisi nyt taas alkaa tekemään. Kyllä. Niitä sitten lisää sinne. Kyllä. Joo. Mutta siellä on muun muassa tästä tulkinnasta, jos haluaa, niin saa vähän ajatusta siitä, että mitä se tulkinta pitää sisällään. Sieltä löytyy jo semmoistakin materiaalia. Mutta se on mun mielestä aivan fantastisen kivaa. Meillä on nyt tämän viimeisen vuoden aikana ollut niin kuin noita kursseja, näitä viikonloppukursseja silleen niin kuin kaikki 3, muutama jo pariinkin kertaan, niin ne on ollut ihan siis älyttömän ihania. Ihan siis mahtavan ihania. Joo. Eli siis on tulla yhteen livenä ihmisten kanssa keskustelee, tutkiin oman, tiedätkö, sielun asioita ja karttoja ja eri perspektiiveistä. Et se on aina niin kuin pari päivää, lauantai, sunnuntai, koko päivät. Niin siinä ehtii ihanasti, tiedätkö, niin kuin syventyä. Ja ne on suunniteltu siis ihmisille, kaikille siis sille, että toki siellä on ollut, meillä on ollut astrologeja paikalla, jotka on tehnyt jo pitkään astrologiaa. Voiko sanoa tehnyt? He ovat astrologisoineet jo pitkään. On ollut pari ihmistä, joita voi pitää ammattiastrologeina. Ja sitten on ollut ihmisiä, jotka ei ole koskaan vielä opiskellut mitään astrologiaa. Että se on ollut kyllä tosi kiva nähdä, että nämä meidän kurssit oikeasti toimii. Joo, ja soveltuu siis näköjään kaikille, että on kokemusta tai ei. Joo, kyllä. Tätä kautta voi lähteä tutustumaan astrologiaan, se on mahdollista. Ja ne oli siis niin kuin, että on tavallaan ykköskurssi, kakkoskurssi ja kolmoskurssi, että niissä on kaikissa oma. Joo, ne nyt ei ole varsinaisesti niin kuin semmoinen jatkumo, joka pitäisi käydä tietysti järjestyksessä, mutta siinä ykköskurssissa on selvästi eniten sellaista niin kuin astrologian materiaalia. Että jos ei ole astrologiasta mitään aiempaa tietoa tai kokemusta, niin silloin se voisi olla se, mistä kannattaa lähteä. Joo, kyllä. Ihan superhienoa. Ja siis meillä on, siis tosiaan me ollaan aika tässä, viimeisen vuoden verran, 1,5 vuotta varmaan pikkuhiljaa tälleen käynnistelty täällä Suomen päässä asioita. Meillä on siis kansainvälinen yhteisö, kenen kanssa me opiskellaan tätä ja niin kuin toimitaan. Mutta meillä on kovasti suunnitelmia, tulevaisuuden suunnitelmia, lisää asioita, lisää ihmisten kohtaamisia, lisää tapahtumia, lisää mahdollisuuksia, erilaisia paikkoja, missä voi jutella mielenkiintoisista asioista, niin se on, that's the plan. Ihana. Joo. Eli teistä tullaan kuulemaan tässä lähitulevaisuudessa ja teidät tavoittaa. Kyllä. Se on ihanaa. Hei, kiitos tästä hetkestä ja kaikkea hyvää toivotellen teille tähän kesään ja eteenpäinkin. Kesästä eteenpäin. Samoin. Kiitos tuhannesti. Kiitos.